Joo. Olen Marja Eronen, olen Suomen Niveliyhdistyksen sosiaaliturvan erityisasiantuntija ja tuossa päällisivussa onkin mun yhteystiedot, mutta tämähän tulee sinne nettiin, niin saatte siitä, ei tarvitse kirjoittaa nyt mitään. Ja meillä on tämmöinen tekninen ongelma, että mä en saa siirrettyä sivua, niin Anna-Liisa siirtää aina sivut, niin mä sanon numeron aina sitten. Eli kakkossivulle mentäisiin. Joo, tässä haluaisin esitellä, meillä on järjestöjen yhteinen sosiaaliturvaopas, se joka vuosi päivitetään ja välillä kesken vuottakin, jos on jotain tärkeitä asioita, me päivitämme ja siinä on 15 lukua ja nämä on linkkejä, mitkä te näette tuossa, mä en niistä ottanut sen enempää, sitten niitä voisitte klikata sitten kotona ja katsoa, että mistä olette kiinnostuneita enemmän. Et mä itse nykyisin aina päivitän tuon apuvälineet-luvun. Et mä olen päivittänyt siellä myöskin työllistymistä edistäviä palveluita ja lapset ja lapsiperheet ja niin edelleen. Meillä on semmoinen 18 järjestön tiimi, niin me tehdään asiantuntijat yhdessä tätä. Tämä on hirveän hyvä lähdeteos. Siinä on 100 sivua ja se löytyy vain netistä, niin käyttäkää ihmeessä hyödyksenne. Toi sosiaaliturvaopas 20, kun siellä ylhäällä on, sekin toimii linkkinä. Mä olen laittanut teille siihen linkin valmiiksi. Mennään 3. Ja sitten siellä samalla sivulla, siellä sosiaaliturvaopas-sivustolla on materiaalit kohdassa tämä minun tekemäni sosiaaliturvan tarkistuslista. Ja sitäkin mä päivitän vuosittain. Se on toi EAPN FIN, eli Euroopan köyhyysverkoston Suomen osasto, se voi suomentaa, niin he julkaisee sen aina sitten heidän sivulle ja totta kai tulee meidän Niveliyhdistyksen sivulle. Samaten tietysti toi sosiaaliturvaopas ja me yritetään nyt jatkossa vähän järjestää, että se on paremmassa kohdassa, että löydätte sen paremmin, ettei tarvitse etsiskellä. Se on 4-sivuinen tämä minun sosiaaliturvan tarkistuslista, niin siihen mä kerään kaikki keskeiset tiedot, mitkä tarvitaan, kun annetaan sosiaaliturvaneuvontaa asiakkaalle, niin siihen voi prikata sitten, kun sosiaaliturva-ihminen, joka tuntee asiat paremmin, niin prikata teille valmiiksi, että mistä paikasta te haette mitäkin etuuksia, kun ne on aika epäselviä, että mistä niitä haetaan. Tässä on nyt, te näette tämän kansisivun sosiaaliturvan tarkistuslista, kansisivun, ja sitten on takakannen sivu tässä. Tämä on A5-kokoinen, että se voi printata kaksipuolisena ja sitten taittaa siitä keskeltä, niin siitä saa semmoisen kivan vihkosen sitten itselleen. Tuossa on myös tällä viimeisellä sivulla on niin hyödyllisiä neuvoja. On näitä maksuton velkalinja ja SAT-neuvonta takuusäätiöllä, jos on sellaisia asioita, Kuluttajaliiton neuvontapalvelut, päivystysnumero, valtakunnallinen suomi.fi-sivusto ja niin edelleen. Tässä on erilaisia linkkejä ja vinkkejä teille. Mennään seuraavalle 4. sivulle. Ja tässä on ne keskimmäiset sivut siitä sosiaaliturvan tarkistuslistasta. Ette tietenkään näe niitä tarkasti, mutta mä oon kerännyt siihen erikseen, että Kelan sivut on, mitkä on siellä vasemmalla ylhäällä on, mitkä etuudet on Kelassa, noin keskeiset, ei siellä ihan kaikkea ole. Suomessa on noin 100 erilaista sosiaaliturvaetuutta, niin arvatte, että en voinut ihan tähän pieneen vihkoon laittaa kaikkea, niin mä koitin kerätä ne tärkeimmät, kun mä oon tämmöistä neuvontaa antanut semmoisen 25-30 vuotta, niin on tullut tuntumaan, että mitä ihmiset aina kyselee, niin mä oon vähän sen mukaan laittanut näitä, valkanut vähän sen mukaan. Ja sitten Kelan asiantuntijat antoi mulle myös palautetta tästä, kun mä ensimmäisen kerran tätä tein yli 10 vuotta sitten, ja he kysyivät, että saako he myös käyttää tätä mun listaani omassa työssään. Totta kai saavat. Tämä on kaikkien yhteisessä käytössä. Siinä on Kelan jutut ensimmäisenä ja sitten on seuraavana on Kelan palvelunumerot siinä mainittu, erilaiset asumistuet ja työttömyys ja niin edelleen. Kelan verkkopalvelut on mainittu ja nettisivusto siellä. Ja varmaan kaikki jo muistakin, että Kelanhan saa myös varata semmoisen asiointiajan. Sitä ei kaikki vielä osaa käyttää, niin soittaa etukäteen tai netissä varaa sen asiointiajan, niin sitten on semmoinen oma henkilökohtainen palvelu. Mäkin kerran vähän kokeilu mielessäkin, oli pikkusen asia, niin jätin semmoisen soittopyynnön sinne ja sieltä soitettiin ja tunti minun kanssa puhuttiin siellä ja kyllä oli perusteellinen keskustelu, että
että sitä kannattaa hyödyntää. Sitten mennään siinä sivusta alemmas, niin siellä on kunnan terveystoimen, sitten on kunnan sosiaalitoimen asiat, ja sieltä oikealla ylhäällä jatkuu taas kunnan sosiaalitoimen sitten, ja tulee myös vaikeavammaisten palvelut, ne on ihan erikseen. Ja sitten on TE-toimiston asiat, sitten on Traficomin asiat, verotoimiston asiat, ja sitten ihan sivun alalaidassa on toi kaikkein tärkein tieto, mitä minua harmittaa kovasti, että mullakin on nyt joitakuita asiakkaita, että on joutunut maksuvaikeuksiin sen takia, että nuo terveydenhuollon ja laitoshoidon maksut on niin kuin laitettu perintään, kunta on laittanut ne perintään. Ja niissähän on asiakasmaksulain 11 pykälä, joka mahdollistaa, että ne maksut voidaan jättää perimättä tai niitä alentaa, jos sen perheen ruokakunnan toimeentulo vaarantuu. Ja se on vaarantunut, no pahin tapaus on nyt, kun minulla tässä on tänä vuonna tullut, että on 19 000 velkaa nytten. Ja siinä on pääosani tämmöisiä lääkärissä käyntejä, ambulanssimatkoja, sairaalamaksuja tämmöisiä, mitkä voisi ihan vapauttaa. Kaikki voitaisiin vetää nollaksi ja se asiakas pärjäisi hyvin. Tämä asiakasmaksulain 11 pykälä on semmoinen, mitä pitäisi enemmän käyttää. En tiedä, eikö sitä sitten tunneta ihan tarkasti. No, sitten menemme sivulle 5. No niin, tässä rupean. Mä voin puhua sitten, ja voitte kysyä minulta tuommoisesta vähän tavanomaisimmista asioista, mutta tähän mä oon koittanut nyt kerätä, olen käyttänyt hyödykseen kela.fi/korona, minkä näette tuossa alahelmassa, niin siellä on selitetty nyt näitä uusia asioita, mitä meillä on nyt vähän niin kuin koronan myötä tullut kaikkia muutoksia. On semmoisia väliaikaisia helpotuksia, työttömyysturvan tasoa ja ehtoa on parannettu, niin kuin olette varmaan tuossa mediassa seurannutkin. Se on sekä palkansaajien että yrittäjien kohdalla, että yrittäjätkin on päässyt tähän mukaan. Ja sitten on, että jos on vanhempia, mä en tiedä onko nyt meillä kuulijoissa, niin joilla on pieniä lapsia, mutta ainakin sitten jos olette isovanhempia, niin tiedätte lastenlasten kohdalla sitten. Että jos vanhemmat on jäänyt palkatta kotiin hoitamaan pieniä lapsia, tai nyt keväällä esimerkiksi, kun oli koulut oli kiinni ja sitten vanhemmat opetti vähän kotona, voin sanoa, että opetti, vaikka sanottiin, että koululla se vastuu on, kyllähän siinä vanhemmilla oli aika iso vastuu ja he jäivät sitten kotiin töistä, niin he ei saanut mistään korvauksia. He eivät saa myöskään työttömyyskorvausta ja ei minkäänlaista korvausta, niin siihen on nyt tullut vähän muutoksia, että siinä on väliaikaista epidemiatukea, jos on joutunut jäämään niin kotiin. Ja sitten myöskin ulkomaata paluun jälkeen, kun siinähän on ne karanteenit, niin kuin tiedätte. Ja sitten on takaisin perittävien laskujen maksamiseen on voinut saada helpotusta. Ja lääkkeiden toimitusväleihinkin on tullut vähän semmoista helpotusta niin väliaikaisen. Tämä on toki vain väliaikaista. Ja niitä löytyy sitten, tämäkin toimii linkkinä, kun tuossa lukee tuo kela.fi/korona, niin siitä kun klikkaatte, niin pääsette tarkemmin sitten tutkimaan sinne Kelan sivuille. Mennään 6. sivulle. No niin, tämmöisiä juttuja siellä Kelan sivuilla sitten selvitellään meille. Että siellä on kasvomaskien korvaamisesta selostetaan, mitä etuutta voit saada sitten sun erilaisissa tilanteissa, kohta mennään siihen, minkälaisista tilanteista on kysymys. Sitten väliaikainen epidemiakorvaus on nyt perustoimeentulotuen saajille, siis toimeentulotukeekin on nyt joutunut hakemaan monet sellaiset ihmiset, jotka aikaisemmin on pärjännyt ilman sitä, kun on lomautettu ja on erilaisissa tilanteissa. Sitten siellä on etuuksia hakemisesta ja niistä liitteistä. Niistä mä en käsittely sen tarkemmin, kun niistä pitää aina se etuuskohtaisesti katsoa tarkasti, mitkä liitteet sinne tarvitaan. Ja sitten milloin päätös tulee, siellä selitetään, niitäkään mä en käsittele tarkemmin. Etuuksien takaisin perintä, niin siinäkin on nyt sitten helpotusta tänä korona-aikana niin myönnetty, että ei ole niin tiukka juttu. Tässä kohtaa mä sanonkin teille semmoisen, kun on semmoinen päätöksen poistaminen, semmoinen laki on Suomessa ihan olemassa, että Kela on vaikka antanut
nyt sanotaan, vaikka mulle olisi antanut asumistukea, mä en kyllä ole tarvinnut sitä, mutta jos olisin niin kuin hakenut ja olisin saanut vaikka 2-3 vuotta esimerkiksi, ja olisin aina laittanut ne lippulaput, mitä sinne käsketään lähettää, niin yksi kaunis päivä sieltä voidaan lähettää mun kotiini kirje, että nyt nämä kaikki 3 vuotena maksetut etuudet peritään teiltä takaisin. Ja se on sellainen se päätöksen poistaminen, että siitä ei saa valittaa ollenkaan. Mä olen siitä antanut palautetta oikeusministerillekin, että se pitäisi saada muutettua tämä huono laki. Että sieltä voi tulla yhtäkkiä semmoinen iso lasku, että nyt teidän pitää ensi kuussa palauttaa. Tiedän semmoisenkin henkilön, että 5 000 euroa pyydettiin yhtäkkiä, että maksatte ensi kuussa takaisin, että on päätös poistettu niin kuin taannehtivasti. Ei silleen, että, niin kuin, että tästä päivästä eteenpäin, vaan taannehtivasti, vaikka vuosien takaa. Että se on tosi paha juttu. Että en tiedä kyllä hirveän monta tapausta, mutta ne on pahoja silloin, kun semmoinen on, ja siitä ei saa valitettua minnekään. Sitten siinä on Kelan asiakaspalveluasioista, just niistä varaamista, kun mä puhuin, ja tiedotteista. Voidaan mennä 7-sivulle. Kasvomaskien korvaaminen. En tiedä, joko tämä on tullut teille tutuksi, mutta kerrataan nyt kumminkin sitten, jos onkin jo tuttua. Annettu erilaisia suosituksia, niin kuin me olemme mediassa huomannut, on vähän ristiriitaisiakin välillä niitä ollut. Ja periaatteena on kuitenkin niin, että jokainen hankkii maskinsa itse. Mutta siinä on sellainen poikkeus, että sit kunnan pitää huolehtia, että kaikkein heikommassa asemassa olevat saavat maskeja ilmaiseksi. Eli esimerkiksi toimeentulotuen saajat niin kuuluu siihen ryhmään. Ja Kelasta ei saa mitään erillistä korvausta maskeista, se on mahdotonta. Enkä tiedä yhtään tapausta, että olisi saanutkaan milläänkään poikkeuksella. Ja se maskeista aiheutuvat kustannukset katsotaan, että ne sisältyy toimeentulotuen perusosaan. Eli siitä ei saa niin kuin todellakaan mitään ylimääräisiä korvauksia. Mennään 8-sivulle. Ja sitten tässä on erilaisia tilanteita nyt tässä korona-aikana. Me muutamia käydään lävitse, että tartuntataudesta vastaava lääkäri on määrännyt minun karanteeni, jos on semmoinen tapaus, kohta mennään siihen. Tai olen sairastunut, mutta minulta ei ole testattu koronavirusta, semmoinen tapaus. Sitten jäin työttömäksi, minut lomautettiin tai olen yrittäjä vailla töitä, 3. tapaus. Ja 4. on, lapseni lähetetään koulusta tai päiväkodista kotiin korona-altistumisen vuoksi. Tämmöisiä tapauksia olette varmaan huomannut. Mä asun tässä Tapulikaupungissa, niin tässäkin oli me läheisessä tarhassa oli semmoinen tapaus. Sitten mennään 9. Tässä on nyt se tapaus, mitä me äsken 1. mainittiin, että tartuntataudesta vastaava lääkäri on määrännyt minut karanteeniin. Mitä silloin tehdään? Niin se ihminen voi saada tartuntatautipäivärahaa, mutta sen edellytyksenä, se on tiukka edellytys todella, että se pitää olla kunnan tai sairaanhoitopiirin tartuntataudesta vastaava lääkäri on määrännyt eristykseen tai karanteeniin, tai sitten alle 16-vuotiaan lapsi on määrätty pidettäväksi kotona tartuntataudin leviämisen estämiseksi. Ja huomatkaa nyt, että se ei käy sitten, että esimerkiksi terveyskeskuslääkäri tai työterveyslääkäri tämmöisen totee, vaan se pitää olla nyt se erikoinen sitten se kunnan tai sairaanhoitopiirin tartuntataudeista vastaava lääkäri. Mä oon itsekseen miettinyt, että eiköhän tuolla nyt ole jo jonkun verran jonokin tuommoiselle ihmiselle, mutta mä en ole huomannut julkisuudessa mitään keskustelua siitä, että miten ihmiset, jotka tarvitsevat tämmöisen todistuksen, niin miten he nopeasti on sen sitten saanut. Kerran silloin, kun tästä tartuntatautipäivärahasta tuli tiedotteita, niin huomasin, että Kela ilmoitti, että yksikään henkilö ei ollut hakenut sitä. Että silloin mä ihmettelin kovasti, mutta ajattelin, että tieto ei ole varmaan kulkenut sitä vielä. Kyllä sitä varmaan nyt, en ole nyt seurannut, kyllä varmaan nyt on haettu sitten myöhemmin. Ja sitten siinä sanotaan, että et voi saada tartuntatautipäivärahaa, jos olet jäänyt hallituksen suosituksen mukaan karanteeninomaisiin olosuhteisiin. Eli jos on nyt se 2 viikon karanteeni esimerkiksi. Ja se maksetaan tartuntatautipäiväraha, jos ollaan töissä, niin se maksetaan työnantajalle. Siltä osin, kun työnantaja on maksanut palkkaa työstä poissaolon ajalta, jollei hän ole maksanut palkkaa, niin ei sitä toki silloin makseta työnantajalle. Ja sitten tuossa on alahelmassa selostettu, että mitä todistuksia tarvitaan.
Ja se oli se erikoisen lääkärin, se kunnan tai sairaanhoitopiirin tartuntataudesta vastaavan lääkärin todistus karanteenista tarvitaan siihen. Ja sitten siinä selostetaan vielä, että lisäksi työ- tai virkasuhteessa olevalta vaaditaan työnantajan todistus, josta käy ilmi ansionmenetyksesi, eli paljonko olisit saanut palkkaa, ellei sinua olisi määrätty karanteenin tai eristykseen. Niin huomaatte, että hirmu tiukat ehdot on tuossa. Että ilman kun sitä ainakaan alussa ei kukaan saanutkaan. No sitten mennään 10. Ja sitten tässä on sellainen toinen tapaus, kun meidän siinä koonnissa oli esimerkki numero 2, että olen sairastunut, mutta minulta ei ole testattu koronavirusta. Nyt ei siis tiedetä, että onko se henkilöllä vai ei ole. Jos olet sairastunut ja lääkäri on todennut sinut työkyvyttömäksi, voit hakea sairaspäivärahaa tietenkin, ihan normaalisti niin kuin sairasloma haetaan. Jos olet työ- tai virkasuhteessa, työnantajasi hakee sairaspäivärahan siltä ajalta, kun maksaa sinulle palkkaa. Siinä on se tietysti se enimmäisaika, kun muistatte varmaan sitten, ettei sitä nyt tolkuttoman kauan työnantaja ei maksa. Jos olet sairastunut koronaviruksen aiheuttamaan tautiin, voit hakea tartuntatautipäivärahaa. Tuosta jos sitten, kun saatte nämä slaidit, niin voitte klikata siitä tartuntatautipäivärahasta, niin siitä voi selvittää vähän tarkemmin, mutta mehän käytiin jo noin kursorisesti se lävitse kyllä. Huomaa, että tarvitset kunnan tai sairaanhoitopiirin tartuntataudesta vastaavan lääkärin määräyksen. Tässä toistetaan se tarkka määräys. Ja sitten mitä todistuksia tarvitaan, niin sairauspäivärahaa varten tarvitaan tietysti lääkärin todistus, kuten aina. Mennään 11 slaidiin. Jäin työttömäksi, minut lomautettiin tai olen yrittäjä vailla töitä. Tämä oli se meidän esimerkki numero 3, tämmöinen tapaus. Ja sitten voit saada työttömyysturvaa Kelasta seuraavissa tilanteissa. Jos voit saada Kelasta siinä tapauksessa, et voi saada ansiopäivärahaa työttömyyskassastasi, siis jos ei ole siellä, jollei kuulu ammattiliittoon. Olet yrittäjä, niin ja tietysti sekin, että ei ole vielä päivärahaoikeus käytetty kaikilla tavoin. Olet yrittäjä, jonka työskentely yrityksessä on päättynyt koronaepidemian vuoksi tai yrittäjätulo on epidemian vuoksi vähemmän kuin siinä 1 000 euroa. Ja mitäs todistuksia tarvitaan? Tässä muistutetaan, että ilmoittaudu aina ensin työttömäksi työnhakijaksi TE-palveluihin. Ja työttömyysetuutta ei voi maksaa, jos et ole ilmoittautunut työttömäksi työnhakijaksi. Mä sanon, tässä tuli mieleeni semmoinen neuvo teille, että jos on on määrätty sairauslomalle, mutta Kela ei hyväksy sitä sairauslomatodistusta, eli Kela ei katso, että olette työkyvytön. Mulla on semmoisia tapauksia joitakuita, että Kela niin kuin hylkää sen sairauslomatodistuksen. No, meidän se asiakas on kuitenkin sairas, niin siinä tapauksessa hänen pitää ilmoittautua TE-toimistoon, vaikka hänellä on voimassa oleva työsuhde. Että muuten hän jää kaiken ulkopuolelle. Tiedän semmoisiakin tapauksia, että ihminen on ollut 5 vuotta roikkunut siellä kotona, kun ei ole ymmärtänyt, miten asioita tulee hoitaa, kun on oikeasti ollut tietysti sairas. Ja hänen hoitava lääkäri on todennut, että hän on sairas, mutta Kela on hylännyt sen sairauslomatodistuksen. Semmoistakin voi sattua. Niin silloin pitää aina ilmoittautua TE-toimistoon, vaikka onkin se työsuhde olemassa. No mennäänpä slaidiin 12. No sitten oli tämä meidän seuraava esimerkki, että lapseni lähetetään koulusta tai päiväkodista kotiin korona-altistumisen vuoksi. Että siellä luokassa on esimerkiksi meillä tässä Tapulikaupungissa on ollut tuossa koulussa semmoinen tapaus ja tarhassa. Mitäs sitten? No sitten se on taas se meidän tartuntataudesta vastaava lääkäri. Pitäisi häneltä olla se lappu, että alle 16-vuotiaan lapsi on pidettävä kotona sen tartunnan leviämisen estämiseksi. Niin silloin voi olla oikeus siihen tartuntatautipäivärahaan. Et se on tosiaan, se lääkärin todistus tarvittiin, niin kuin me tuolla aikaisemmin jo sanottiinkin, niin myös sen alle 16-vuotiaan lapsen kohdalla. Siinä on tosiaan ikäraja, niin kuin huomaatte, niin on 16 eikä 10, niin kuin tuossa TESissä yleensä on se 10 vuotta ikäraja, niin tässä on 16. Että tässä on korkeampi.
Sitten mennään 13 slaidiin. No niin, sitten tässä on semmoinen henkilö, joka saa perustoimeentulotukea, niin hänellä on nyt väliaikainen epidemiakorvaus. Että on tarkoitus, että tuetaan näitä kaikkein pienituloisimpia henkilöitä, jotka joutuu vaikeaseen tilanteeseen, kun tulot on jo muutenkin pienet, ja nyt vielä pitää näitä maskeja ostaa ja käsidesiä ja kaikenlaisia juttuja, ja ehkä se niukka toimeentulokin niin on nyt, ettei hän pääse töihin, niin on tämmöinen vaikea tilanne, niin tulee tämä väliaikainen epidemiakorvaus, ja sitä ei tarvitse hakea erikseen. Ja sitä maksetaan 4 kuukauden ajalta syys-joulukuulta, mutta siinä on tietysti sitten edellytyksenä, että on semmoisella henkilöllä vaan oikeus siihen, kun on saanut perustoimeentulotukea joko osan aikaa tai koko ajan sen rajoitustoimien aikana, eli huomaatte tuossa 1.3.–31.7. että sinä välisenä aikana on pitänyt saada koko ajan tai väliaikaisesti, mutta tietenkin taaskin kehotan, että jos nyt semmoinenkin henkilö olisi teillä tiedossa, niin kannattaa sinne Kelaan ottaa yhteyttä, jos hänelle ei ole sitä väliaikaista epidemiakorvausta sitten niin kuin myönnettykään, vaikka se pitäisi tulla automaattina. Mutta mulla on taas tuosta automaattisesti tulemisesta semmoinen kokemus, kun silloin kun tuli toi takuueläke, muistatte varmaan, siitä on aikaa, niin sanottiin, että se tulee automaattisesti kaikille, niin mulla oli läjäpäin ihmisiä, ihan hirmu iso määrä, ei heille ollut mitään takuueläkettä myönnetty, se piti hakea erikseen, eikä Kela ollut tiennytkään, että kenelle se suurin piirtein kuuluu. Että kannattaa vahtia toikin, jos toi ei ole tullut. Mennään slaidiin 14. Sitten menen pikkusen toiseen asiaan nyt. Otin muutamia tällaisia, mitä nyt viime aikoina tässä on tullut mieleeni, mitkä asiat on tässä uudistumassa tai uudistunut. Tässä on nyt potilasvahinkovakuutuslaki uudistuu ensi vuoden alusta, tulee voimaan. Se on jo hyväksytty se laki eduskunnassa ja se tulee voimaan. Potilasvakuutus on pakollinen, laki turvaa henkilövahingot ja potilasvakuutus on voimassa vain Suomessa. Et siinä on tällaiset rajaukset. Voidaan mennä siihen seuraavaan sivuun 15. No niin, sitten tässä on vielä siitä uudistuksesta. Nyt meillä tietysti täällä nivelyhdistyksen puolella, niin tämä on mielenkiintoinen tieto, että korvattavia vahinkoja koskevaa sääntelyä laajennetaan siten, että kehoon asennettavista laitteista aiheutuva henkilövahinko korvataan edellyttäen, että laite ei ole ollut niin turvallinen kuin on ollut aihetta olettaa. Ja tämä nyt koskee tietysti näitä meidän tekoniveliä. Täälläkin niitä minulla on 2. Että näitä se juuri koskee. Sitten lisäksi potilasvahingon vuoksi tarpeellinen ammatillinen kuntoutus tulee korvattavaksi. Tuo on hieno uudistus. Että saa nähdä, miten se lähtee vauhtiin sitten. Nousee siivilleen tämä, mutta tämä on siis periaatteessa hyvä juttu. Korvausmenettelyä koskevia säännöksiä on täsmennetty muun muassa siten, että annetaan erillinen säännös päätösten perustelemisesta. Se tarkoittaa sitä, että ne pitää niin kuin kunnollisesti perustella sellainen, että me ymmärrämme, mitä siinä tarkoitetaan. Kun meille tulee, vaikka nyt tulisi kirjekuori, tänne tulisi kielteinen päätös jostain asiasta, niin se pitää olla niin selostettu, että se ymmärretään, eikä semmoista kapulakieltä. Ja sitten laissa määrätään myös potilasvakuutuskeskuksesta, ja siinä tulee vakuutusyhtiöille velvollisuus kuulua siihen keskukseen, ja keskuksen toiminnan rahoituksesta ja hallinnosta päätetään kanssa. Ja sen vakuutussopimuslain ja potilasvakuutuslain keskinäistä soveltamisalaa selkiytetään, kun siinä on ollut epäselvyyksiä. Mä toivoisin, että joskus keväällä voisi olla toi Multaharju Hessu, eli Heikki Multaharju, niin puhumassa näistä asioista. Hänellä on pitkä kokemus ja mitä ihmiset hänelle soittaa, niin hän osaa sitten neuvoa just niitä kulmakohtia, että mitkä on ollut ongelmallisia ja miten niistä pitäisi hoitaa tätä potilasvahinkovakuutusasiaa. Sitten lain mukaan muutetaan myös monta muuta lakia. Siellä on esimerkiksi liikennevakuutuslakia, työntekijäeläkelakia,
näette, että siellä on mahtava määrä noita lakeja, kun muutetaan sitten. Ja tuossa on se, jos kukaan on oikein innostunut, niin hallituksen esityksen voi tuosta lukea sitten, niin siinä on linkki. Ne on yleensä monta sataa sivua, 200-300, joskus 400 sivua. Mutta siitä voi katsoa, sieltä löytyy ne keskeiset kohdat. Ja siellä sen hallituksen esityksen lopussa, siellä loppupuolella on aina vanha laki vierekkäin, ja sitten toisessa siinä on 2 palstaa vierekkäin, vanha laki ja uusi laki. Niin te voitte siitä seurata, jos jonkun kohdan haluatte erityisesti katsoa, että mikä oli ennen ja miten se nyt on sitten muuttunut se sanamuoto. Niin se on ihan kyllä mielenkiintoista. Nämä on meitä koskevia asioita, nämä ihan varmasti. Sitten 16. Tässä nyt, en rupea tätä sote-himmeliä nyt tämän enempää selvittämään, mutta siitä tuli nyt sitten, siitä on kaikki lausuntopalautteet annettu. Se määräaika meni 25.9. loppuun. Niitä tuli, oliko nyt 804 kappaletta, niitä oli yli 800 lausuntoa kumminkin. Eli voin sanoa, että varmaan, että jos liuskan olisi kaikki, mutta kyllä siinä on montakin sivua. Joku kirjoittaa 10 ja 15 sivuakin niitä lausuntoja, vaikka ne minun mielestä pitäisi aina pyrkiä 1-2 liuskalla sanomaan ne keskeiset asiat, mitä haluaa antaa palautetta siitä. Koska näitä nytkin tuli niin paljon, yli 800 kappaletta näitä lausuntoja, niin niissä menee hirveästi aikaa niillä virkamiehillä, kun kaikki pitää niin kuin lukea lävitse ja niistä noukkia sitten niitä asioita. Ja siitä on nyt sitten, onko mä tähän laittanut sen, kun siitä annettiin, joo, olen mä tuohon 14. päivä laittanut, että siellä ylhäällä sote-uudistuksen lakiluonnos on annettu lainsäädännön arviointineuvostolle 14.10. Eli nyt justiinsa annettu eilen se. Ja siitä sitten tullaan muokkaamaan sitä varmasti vielä lopulliseen muotoon sen arviointineuvoston palautteen mukaan sitten. Ja tämmöinen suunnitelma on nyt, ellei nyt taas tapahdu muutoksia, että hallituksen esitys on tarkoitus antaa eduskunnalle nyt joulukuussa tänä vuonna, ja kokonaisuuden voimaantulo vaatii eduskunnan hyväksynnän, niin kuin tietysti aina vaatii, selvä juttu. Sitten hyvinvointialueiden toiminnan käynnistäisi väliaikainen valmistelutoimielin heti esityksessä ehdotetun lainsäädännön voimaan tultua, mitä sinne onkin. Ne aluevaalithan nyt on tarkoitus sitten, että ne ajoittuisi alkuvuoteen 2022, jonka jälkeen aluevaltuustot aloittaisivat toimintansa. Ja sitten sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämisvastuu siirtyisi hyvinvointialueelle 1.1.2023. Ja siinä on se lakiluonnos sitten se linkki siihen, jos sitä haluatte kanssa tutkia tätä sote-juttua. Siitähän nyt sitten aina tuolla televisiossakin aina välillä tulee sitten meille tietoa siitä. Sitten onkin viimeinen sivu, 17 sivu. Kiitoksia kaikille. Olitte hyvin hiljaa siellä, että maltoitte kuunnella, ettei tullut välihuomautuksia sinne. Että nyt voidaan varmaan siirtyä sitten Anna-Liisan johdolla siihen keskusteluun. Kiitos. Kiitos Maria. Marja.